15. 10. 5. 100. Vaseri plus 8. Ristes vasen nopee jouhee. 100. 100. Oikein nopee pitkä. 8. Oikein koo kiree pitkä. 8. Vasen koo pitkä. Jatkuu lyhyt oikein eri. 100. Pikkunyppi vasen eri miinus. 4. Oikein eri miinus. Jatkuu vasen helppo. 7. Oikein helppo tarkka. Oikein helppo tarkka. 100. Pikkunyppy 6. Oikein helppo. Kirraa notkossa vähän. 8. Vasen helppo. Pikkunyppy 6. Oikein eri plus 4. Lyhyt vasen eri plus. Lyhyt vasen eri plus 6. Nyppy täys. 160. Vasen eri plus 8 ylös. Vasen K pitkä, lopussa sisältä yli. 8. Nyppy täys 8. Lyhyt vasen täys kapee. 5. Nyppy oikein täys, minus varo sumppu. Lyhyt vasen täys. 190. Pikku nyppy 4 oikein eri. 6. Oikein eri plus 120. Vasen eri plus kapee. 8. Oikein eri miinus pitkä aukee ja kirraa lopussa. 280. Huomio, vasen hidas ylös. 4. Oikein eri plus 6. Vasen eri plus 4. Oikein eri. 120 ylös. Pikkunyppy lyhyt, vasen eri pysy. Jatkuu oikein eri. Pikkunyppy täys 6. Vasen eri yli 7. Lyhyt oikein eri, 110. Levike, pikkunyppy, jatkuu. Pikkunyppy 5, varo, lyhyt oikein nopee. 5. Vittu. Nyppy täys. Lyhyt oikein täys, 5. Pikkunyppy 4, pikkunyppy 2, varo vasen nopee. 8 suoraksi. Pikkunyppy jatkuu, pikkunyppy vähän vasen 5, varo. Oikein nopee pitkä viettää. 5. Lyhyt vasen eri 5. Varo vasen nopee. 4. Pikkunyppy vasen eri. Nyppy jatkuu, nyppy hyppää 5. Pikkunyppy oikein eri miinus pitkä loiva alku. Pikkunyppy oikein eri miinus pitkä loiva alku. Nyppy 4. Vasen eri miinus 5. Nyppy lyhyt oikein eri plus. 160 alas. Jarru rytky, varo vasen nopee jouhee. 3. Keula nostaa. Joo, oikein hidas. Vasen nopee 3. Oikein hidas pitkä. Jatkuu vasen hidas. Oikein nopee 3. Vasen hidas pitkä. Jatkuu oikein nopee kivi sisällä.
100. Varo siinä rytkyssä tuota keulaa. Pikku nyppi täys 110. Nyppi hyppää 140. Tupla nyppi 100 alas. Pikku nyppi 200. Ennakkomerkki nyppy 4. Varo risteet vasen hidas. Kahdeksa. Nyppy täys. 190 ylös. Koko auto on pakko nostaa vähän. Oh. Tää menee ihan vituusti tää vehe. Pikku nyppy 5. Vasen helppo pitkä. Kirraa eri plussaksi. 6. Varo. Risteys oikein hidas. Ylös. 5. Nyppy oikealta 5. Oikein eri. 6. Aseeri pitkä yli. Nyppy oikein helppo. 7. Pikku nyppy oikein helppo. Tarkka. Varo urat. 7. Varo vasen K urat. Kiree. Vasen K kiree urat. Nyppy jatkuu. Nyppy 5 alas. Oikee K. 8. Lyhyt oikein täys 200. Vähän oikein 100. Lyhyt vasen täys menos kapee. 140. Oikein helppo tarkka. Nyppy 100. Pikku nyppy vähän vasen. Nyppy 5 vasen eri plus. 5. Vähän oikee. Vasen eri suppu. 100. Vähän oikee 8, oikee nopee silta. Vähän vasen 2 pihaan. Oikee vasen hidas rumpu. 6. Pikku nyppy 4. Nyppy oikee eri miinus. 8. Vasen eri miinus sisältä yli. Aukee. 8. Lyhyt oikee eri plus, 7. Nyppy täys 6. Pitkä nyppy 4, oikee eri. Pitkä nyppy 4, oikee eri. 6. Pikku nyppy 120. Lyhyt vasen täys, 160. Nyppy vasenlata täys, 150. Oikee eri plus sisältä yli, 100. Nyppy 8. Nyppy vähän oikealle, sidon vähän 100. Lyhyt vasen eri plus, aukee. 8. Nyppy jatkuu, nyppy 100, oikee eri plus. 8. Vasen eri plus, pitkä, anteeksi, vasen eri, pitkä. Alussa ja lopussa sisältä. 8. Oikee eri plus pitkä. 6. Nyppy 4 vasen eri plus pitkä, lopussa kapee. 8. Pikku nyppy 4 lyhyt oikee eri plus. 6. Silta nyppy täys 220. Nyppy täys 210. Lyhyt vasen eri. 4. Nyppy täys 170. Pitkä nyppy täys 120. Oikee eri plus kirraa lopussa sisältä. 8. Huomio. Nyppy 3 lyhyt vasen eri. 5. Pikku nyppy oikee eri 3. Pikku nyppy 7. Oikee eri miinus pitkä. Nyppy jatkuu, nyppy täys. 270. Nyppy täys hyppää 350 alas. Näkyy, vasen K kiree sillalle.
Mä tein K-kirjeen sillalle. 130. Oikee K-kiree. Hyppy täys 190. Oikee K-kiree pitkä. Nyppy täys 100. Pikku nyppy täys 180. Pikku nyppy jatkuu. Varo! Nyppy vasen nopee pitkän pitkä. Nyppy vasen nopee pitkän pitkä. Nyppy 2. Oikee nopee. Nyppy 2 oikee nopee. 100. Pikku nyppy 5 oikee nopee. 6 alas. Varo, vasen nopee pitkä kirraa ja viettää. 140. Oikee täys 210. Tarvitsee huojumaan tän rengas, mutta takapallon. Joo, hae nyppy vähän oikealle, heittää 4 vaseri plus pitkä. 100. Oikee eri sisältä, 5 oikee nopee. Jatkuu vaseri miinus. 8. Nyppy täys 100. Pikku nyppy 110 maali. 6. Ja tulee muuten. Ja,